Juu. Tänään me testaan, että saanko mä vaikka tuonne. Se kävi siellä mut lähti. Niin esim. Vaikka, auttotaan. No mä nyt esitän säännöt, niin jos nyt tää menee jo tänne näin. Eikä mä sano, että vaikka mä lopetan vaikka kahvin juomisen, vaikka mä en edes juo. Ja jos se menee, niin mä lopetan. Niin. Aloitetaan. Pitäisikö mun syödä vähän terveellisemmin? No niin, pitäisikö mun vähän vähentää sokerin syömistä tai silleen karkkien syömistä, koska mä melkein joka päivä syön karkkia. Heitänkö mä meidän pikkukoiran ikkunasta, parvekkeelta alas, koska mä asun seiskassa? No heitänkö mä meidän kissaan parvekkeelta alas? Niin heitänkö mä parvekkeelta alas meidän kissaan? Jee, heitänkö mä meidän toisen koiran alas? Ja tossa. Eli myös sulla. Oottakaa, mä käyn hakein kynänä. No niin, heitänkö? Jes. Mut no niin. Nyt testaan, että heitänkö mä jonkun mun pehmolelun alas oikeasti parvekkeelta. Mä haluaisin tehdä tonne. Miksi me? Laitanko mä lesit yöksi? Mä en vittu just mutta ei sitten. Se on hyvä. Menkö uimarannalle nyt? Kello siis on 10:30. Siis illalla. Mitä käydäänkö mä meidän koiraan lenkillä 5 kilometrin päässä? Kokeillaan. No niin. Jee! Haluanko mä piirtää jotain sellaista kunnon hienoa juttua, että se ei ole mikään vaan se on sellaista tarkkaa työtä. Mä haluaisin tehdä tämän, mutta se ei mene sinne ikinä. Testaa uudelleen. Siinä on 5 kertaa, jos menee. Vielä. Miksi ei mene sinne? No niin. Satama. Mä alan tekemään, mä tein sieltä erikseen videon, mut juu. Alanko mä maalaa jotain hienoa juttua? Jes. Nähdään seuraavassa videossa ja mä maalaan. Ei kun piirrän sen oikeesti. Heippa!